Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja uusille tilaajille tervetuloa mun kanavalle. Eli olen Janet ja olen henkistä polkua kuljeskeleva nainen Helsingistä. Joo, tänään ajattelin, että lähdetään pitkästä aikaa rummuttelemaan. Ja sakraalit sakralle sellaista rumpumatkaa ajattelin, että tehdään. Ja mulla on tossa muutama korttipakka myös, jotka kutsuu mua, niin otetaan tähän videon loppuun sit myöskin vähän sellaista kollektiivista korttiviestiä tähän hetkeen. Mut joo, tosissaan lähdetään tekemään rumpumatkaa sakraalit sakralle. Elikkä sakraalit sakran teemat liittyy meidän tunne-elämään. Oikeastaan voisi sanoa, että pääpiirteittäin. Eli liittyy siihen meidän tunteiden käsittelyyn, millä tavalla me tunnetaan, mitä me koetaan. Ja myöskin tällaiset ihmissuhdeasiat liittyy myöskin vahvasti tähän sakraan. Eli mikäli meillä on sakraalit sakra, että siinä ei ole mitään blokkia tai ettei ole sulkeutunut se sakra, niin silloin meillä ihmissuhteissa ei ole mitään ristiriitoja, eikä meidän oman itsemme äärellä. Eli jos sakraalit sakra on auki, niin se tarkoittaa sitä, että me kuljetaan elämän virran mukana, meidän luovuus kukkii ja meillä on tasapainoisia ihmissuhteita. Otetaan vastaan ja annetaan rakkautta ja että kaikki virtaa semmoisessa ihanassa soljuvassa virrassa. Ja mikäli siinä sakrassa on, että jos siinä on sulkeutumista tai jonkin sortin epätasapainoa, niin saatetaan kokea turhautumista ihmissuhteissa. Et koetaan, että ei tulla kuulluiksi, nähdyiksi, ymmärretyksi. Sillä tavalla kun haluttaisiin, ei koeta sitä, että meidät kohdataan niin kuin me halutaan. Et on ehkä vähän semmoista arvottomuuden ja häpeän tunteita ja turhautumista vahvasti. Ja sellaista voi olla vähän sen oman minäkuvan kanssa haasteita, että ajatellaan silleen, että ei kelpaa sellaisena kuin on, että minussa on sitä ja tätä ja tuota vikaa. Ja saattaa olla vähän ristiriitaa ihmissuhteissa, että voi olla ehkä vaikeaa kommunikoida, että vuorovaikutus tökkii tai sitten saattaa olla vähän semmoista miten tämän kauniisti sanoisi, voi olla ehkä vähän semmoista marttyyrimaisuutta ja ehkä vähän sellaista sortua tietyllä tavalla uhriutumaan jossain tilanteessa. Et monesti meillä sakraalit sakraan tulee jumeja, niin se voi olla, ne voi tulla vähän sellaisia kaikuja aika-ajoin esimerkiksi menneisyydestä. Että jos no mä voin itse sanoa esimerkiksi, että mulla on sakraalit sakrassa jumia ja mä joudun sen kanssa työskentelemään aika-ajoin sen takia, että mulla on koulukiusaamistaustaa, eli on ollut koulukiusattu. Ja se jätti mun minäkuvaan sellaiset arvet, että vielä tänä päivänäkin välillä mulla tulee sellaisia aaltoja, että mulle tulee semmoisia oloja, että musta ei ole mihinkään ja mun pitäisi olla enemmän sitä ja mun pitäisi olla enemmän tätä. Että ehkä vähän semmoista itsekriittisyyttä, sorru vähän sellaiseen tietynlaiseen perfektionismiin aina välillä. Niin mä haluan nyt vähän tätä lempeyttä tuoda kaikkien elämään. Ja että poistetaan sieltä niitä epävarmuuksia, poistetaan sieltä semmoista negatiivista energiaa. Ja noustaan siihen omaan voimaan ja annetaan sen luovuuden siellä kukkia, elämän virrata. Ja näin. Mitähän muuta mä tästä sakrasta nyt kertoisin teille. No sakraalin sakran väri on oranssi. Ja meidän kehossa se sijaitsee, mä sanoin viime videolla väärin. Puhuin silloin viime videolla solarplexuksesta. Niin sanoin videossa väärin, siis en tiedä mikä aivopieru mulla tuli siinä, mutta sanoin viime videolla väärin solarplexuksen sijainnin. Eli siis solarplexus sijaitsee meidän navan yläpuolella ja sakraalit sakra taas sitten about 3-4 sormen verran meidän navan alapuolella. Eli sakraalit sakra on meidän juurisakrasta seuraava ja sitten vasta tulee se solarplexus. Mut joo. Ja kehollisesti voi myöskin ilmetä, jos sulla on
sakroissa blokkia tai jumia tai muuta, niin se voi tuntua ihan fyysisenä kipuna sun kehossa. Tämä oli mulle silloin, kun mun henkinen polku alkoi, niin se oli mulle vähän ehkä yllättävääkin, että koin niin kuin fyysistä kipua ja sitten niin kuin mietin, että mistä tämä johtuu. Ja sitten kun tutustuin sakroihin, niin sieltä niin kuin napsahti myöskin, että okei, selvä juttu. Eli sakraalitsakra voi ilmetä kehon tasolla niin ihan tuolla meidän lantion alueella, ihan vyötärön saakka voi tuntua kipuja, alaselkäkipuja. Ja voi olla tämmöisiä niin kuin hormonaalisiakin ongelmia esimerkiksi naisilla, miksei miehilläkin. Ja tällaista näin. Et voi tuntua ihan fyysisenä kipuna kehossa. Eli kuunnelkaa myöskin teidän kehoa, se ei valehtele. Ja eli haluan tuoda sitä elämän energiaa nytten. Rummutellaan sitä sinne sakraalitsakran puolelle. Ja poistetaan niitä epävarmuutta. Eli luodaan sitä itsevarmuutta. Noustaan siihen omaan voimaan. Annetaan niin kuin meidän sielun ja kehon kukoistaa. Ja haluan, että tulee semmoinen olo, että minä riitän sellaisena kuin olen täydellinen juuri tällaisena. Että haluan sitä tuoda. Ja sellaista niin kuin tasapainosta virtaa koskien ihmissuhteita. Eli silloin yleensä kun meidän keho voi hyvin, meidän sielu voi hyvin, niin se loistaa myös ulkopuolelle muille. Samalla tavalla kun miettii vaikka, että nauru kohottaa energioita, niin samaten se, että jos sulla itsellä on positiivinen energia, vaikka sun vierellä olisi vähän sellaista jotain känkkäränkkää tai vähän niin kuin negatiivista, niin kyllä se on pakko sanoa itsellä, että jos mulla on vaikka huono päivä ja mun niin kuin lähellä on joku ihminen, josta niin kuin loistaa semmoinen ilo ja valo ja semmoinen, niin kyllä se tarttuu. Eli mietitään myös sitä, että mitä me loistetaan ulkopuolelle. Mutta joo, tasapainoa ihmissuhteisiin, elämän vapaata virtaa, flowta ja omavoimaisuutta. Poistetaan sieltä niitä semmoisia arvottomuuden tunteita. Ja tässä rummuttelun aikana, niin itse asiassa mä voisin sen vielä ennen kuin lähdetään noihin rummuttelemaan, niin voisin kertoa muutamia asioita, mitkä vahvistaa sitä sakraalitsakraa muutenkin. Eli meditoiminen, se vahvistaa sakraalitsakraa, elementtinä vesi, se vahvistaa sakraalitsakraa, oranssivärinä vahvistaa. Ja sitten oli hauska, mä tein tästä kehonpuhdistusta ja tällaista niin kuin pientä meditaatiota niin kuin valmistellakseni tätä videon kuvaamista. Niin, apua kun mulla katkesi ajatus. Mitä olen sanomassa? Niin, mä tykkään yleensä puhdistaa aina tilan joko palosantolasta tai salvialla. Tänään puhdistin salvialla ja salvia on myöskin semmonen, mikä putsaa ja poistaa blokkia sieltä sakraalitsakrasta. Ja rauhallinen musiikki. Joo. Sitten kivistä ja kristalleista, jos tykkäätte niistä. Niin kuin mä oon tällainen fanaattinen kristallien ja kivien keräilijä. Niin sakraalitsakran kivet, mitkä vahvistaa, niin toinen on, pitää laittaa, jos toi tarkentaa, elikkä tiikerin silmä on erinomainen, mä laitan senkin tähän lähelle. Ja sitten toinen, niin tarkentaako? No, ei oikein meinaa tarkentaa, kuukivi. Muun muassa ne on sakraalitsakran kivet. Mut joo, lähdetään rummuttelemaan. Ja sellaisia asioita, mitä niin kun voit mielessäsi, niin kun tällaisia voimaannuttavia ajatuksia, lauseita, miksi nyt haluaa kutsua, niin mä haluan, että valtaat sun ajatukset sellaisella energialla, että minulla on vapaus tuntea, minulla on vapaus ilmaista itseäni ihmissuhteissa, minulla on vapaus näyttää tunteeni, minulla on vapaus ilmentää omaa seksuaalisuuttani, koska sakraalitsakra liittyy myös seksuaalisuuteen. Eli tällaisia asioita lähdetään rummuttelemaan ja otetaan loppuun sitten, voisin näyttää tässä kohtaa vielä,
niin ajattelin, että nostetaan vähän korttiviestiä tällaisesta pakasta. Eli anna valosi loistaa. Sitten mua kutsui täältä myöskin tällainen pakka kuin Moonology, eli tällaisia kuuoraakkelikortteja. Ja sitten ajattelin vielä, että nostettaisiin viestiä niin intuitiokorttipakasta. Yes. Elikkä ota mukava asento. Voit sulkea silmät, jos haluat. Ja lähdetään rummuttelemaan. Yes. Itse asiassa kokeillaan vähän. Mulla on tää rumpu päässyt pikkasen kuivumaan, eli tästä ei lähde nyt niin matala soundi. Mä yritin tätä pikkasen tossa kastella, mutta ei anneta sen haitata, vaan lähdetään rummuttelemaan. Elikkä minulla on oikeus ilmaista itseäni ihmissuhteissa. Minulla on oikeus näyttää tunteeni. Ilmaisen itseäni vapaasti myös seksuaalisesti. No niin, lähdetään rummuttelemaan sitten. Sellainen energia, mikä ei palvele sua enää tässä hetkessä.
tässä pakko pysäyttää rummutus nyt hetkeksi. Voit sanoa hiljaa mielessäsi myös sillä tavalla, että minussa on kaikkea tarpeeksi, eikä mitään liikaa. Sellaista rummuttelua. Ja rummuttelun päälle haluan aina sanoa, että älä tee tänään enää mitään raskasta, koska joillakin siis se on hirveän yksilöllistä, mutta joillakin lähtee se energia sieltä purkautumaan niin voimakkaasti, että voi olla vähän uupunut olo. Se on ihan normaalia, ei kannata pelästyä. Mutta älä tee tänään enää mitään raskasta, juo lasi vettä ja rentoudu. Ja tähän rummutteluun oli pakko lopettaa tämä rummuttelu, koska mulla alkoi siis oli vaikea. Mä en yleensä ikinä siis käsikirjoita mitään, en mieti mitään rytmejä tai mitään tällaisia etukäteen, vaan se tulee ihan niin kuin puhtaasti tuolta kanavoituna. Mutta mun oli pakko siis lopettaa rummuttaminen, koska mulla rupesi soimaan yksi biisi päässä ja mä en pystynyt keskittymään enää. Joo. Tähän tuli biisiviestiä tähän loppuun. Ja mun korvissa alkoi soida Scandinavian Music Groupin Näin minä vihellän matkallani. Ja niin. No mulla se kappale kyllä resonoi, kuuntele ihmeessä, jos se ei ole sulle tuttu. Ja voit tonne kommentteihin, jos kuuntelet, niin kerro millaisia ajatuksia heräs. Mutta se on mielestäni aika erinomainen kiteyttämään tätä sakran teemaa. Mutta nyt annetaan elämän energiaan virrata siellä. Haluan muistuttaa, että olet arvokas ja
olet oikeutettu niihin tunteisiin, mitä tunnet. Ja sulla on vapaus ilmaista itseäsi. Ei tarvitse miellyttää ketään. Joo. No nyt mulla on sellainen olo, että katsotaan mitä kollektiivista viestiä tähän hetkeen noista korteista nousee. Otetaan mitä mä saisin tähän vähän tilaa. Pysyisköhän tuo rumpu tossa? Kyllä se varmaan pysyy. Aloitellaan täältä näistä intuitiokorteista. Katsotaan mitä viestiä meille halutaan tähän hetkeen tuoda. Ja näistä korteista otat sen mikä resonoi. Tiedät mitkä viestit on sulle tarkoitettuja. Miten pysyyköhän tuolla? Tuossa kyllä varmaan pysyy. Katsotaan. Mitä sieltä nousee? Ui! Nyt tippuu kortitkin lattialle. Aha, no niin. Tuo nousi sieltä. Selvä homma. Tämähän meni putkeen. Oi jesta Mandera. Ai, sieltä tippukin vaan. Okei, no niin, ei mitään. Ei tippunutkaan mitään tärkeää. Oi, ihana. Elikkä meille nousi täältä tällainen kortti. Näkyykö se siinä? Näkyy. Kauneuden silmin. Ihana. Sopii mielestäni erinomaisesti tähän sakran teemaan, koska sakraalisakra just nimenomaan koskee niitä omia tunteita ja sitä tapaa, millä tavalla näet itsesi muun muassa. Ja tämän kortin alla lukee näin, että kauneus ei ole vain siinä, mitä näet, vaan miten näet. Katso nyt elämääsi kuin näkisit kaiken ensimmäistä kertaa, ilman määrityksiä tai ennakkoluuloja. Elämän kauneus ei katso aikaa tai paikkaa. Kauneus, jonka kohtaat ulkopuolellasi, on sisälläsi. Olet kaunis. Ihana. Elikkä tää on ehkä vähän myöskin muistutusta siihen, että välillä me sorrutaan vähän siihen, että jos meidän ympärillä on vaikka tosi paljon negatiivista ja jos me jatkuvasti kuullaan, että kaikki on huonosti ja voi ja sitä ja tätä semmoista negatiivista, niin halutaan vähän herätellä ja ravistella sellaisesta energiasta pois, että kaikkialla meidän ympärillä on ihania asioita, kaikkialla on kauneutta. Ja tietysti sehän on niin katsojan silmästä totta kai, että minkä koet kauniina, mutta monesti me ehkä vähän sorrutaan myöskin siihen. Tämä on itse asiassa tällainen asia, mistä mun on pitänyt monta kertaa puhua, mutta me ollaan siis kaikki peilejä toisillemme. Et voi olla, että me nähdään joissakin muissa ihmisissä sitä, että vitsi kun toi on niin taitava siinä, tässä ja tossa. Ja niin kuin, voi olla ihan tällaisiakin ihan nimenomaan kauneusjuttuja, että miksen mä oon niin kaunis kuin tuo on ja miksi musta on aina sitä ja mä oon tällainen ja tollainen, mä oon tällainen huono ja toi toinen on tota ja tätä ja tota. Niin ei. Mä haluan aina muistuttaa siitä itsemyötätunnosta ja myöskin siitä niin kuin itsensä hyväksymisestä. Olen sortunut siihen itse nuorempana myöskin, että on ajatellut, että kaikki muut on aina mua parempia, kauniimpia ja osaa kaiken paremmin. Mutta vasta sen jälkeen, kun on niin kuin itse oppinut hyväksymään itsensä, niin on itsensä äärellä oikeasti aika hyvä olla. Ja mun mielestä niin kuin nimenomaan erilaisuus on rikkautta. Et mun mielestä olisi hirveän tyylisä, että me kaikki oltaisiin samasta muotista veistettyjä. Mutta haluan sanoa, että vaikka sulla olisi tänään huono päivä ja olisi semmoinen olo, että mikään ei onnistu ja mistään ei tule mitään ja mun elämässä ei ole mitään hyvää, keskity pieniin asioihin. Jokaisessa päivässä on jotain hyvää. Se pitää vaan osata katsoa oikealla tavalla. Voit miettiä vaikka sitä, että jos sulla on ollut vaikka sellainen päivä, että koet, että et ole saanut oikein mitään aikaiseksi tänään, niin mieti sitä, että hei, mä heräsin tänään. Ja se riittää nimenomaan, että mä heräsin tänään, olen tässä, olen läsnä, hengitän. Se riittää. Pienet asiat riittää. Ja huomenna päivä on jo parempi. Mä lupaan sen. Mutta nähdään sitä kauneutta.
meidän ympärillä. Nähdään sitä kauneutta elämässä. Muistetaan arvostaa sitä. Koska ikinä ei tiedä, että miten pitkä tämä meidän elämä on. Niin nautitaan joka hetkestä. Ja luodaan sitä positiivista energiaa meidän ympärille. Ja nähdään itsessämme hyvää. Tälleen kiteytettynä tämä kortti. Ja kauneuden silmin oli se. Sitten katsotaan, toivottavasti tää pakka ei lähde lentoon kuin Jokisen eväät, niin kuin toi äskeinen. No, tää on vähän tämmöstä. Ei anneta sen haitata. Kaikki ei me aina niin kuin käsikirjoitettu. Ja mä en käsikirjoita elämässäni enää yhtään mitään. No niin. Elikkä kuuorakkelikortteja. Oho, sieltä meinaa jo yksi tulla, mutta katsotaan onko se nyt se. Voi vitsi kun näitä on hankala, kun tää samalla tehdään rumpulennät tästä hevonkuusta. Mut katsotaan, aha, sieltä nousi se. Okei. Tuleeko muuta korttia? Oi, aha. Sieltä meinaa tulla useampikin. Okei, no otetaan nämä kaikki. Sieltä nyt tuli 4 korttia. Okei. Elikkä ensimmäisenä täältä nousi tämmönen. Vitsi kun ei näe, että näkyykö se miten hyvin sinne. No niin. A win-win outcome is forecast. Elikkä tämmönen niin kuin, miten tää nyt vapaasti suomentaa? Tasapaino. Sellainen tilanne, että kumpikin osapuoli hyötyy. Elikkä mahdollisesti jollakulla on siellä jonkin sortin ristiriitaa nyt jonkun asian äärellä. Se voi olla ihmissuhde tai se voi olla myöskin työ. Ja ehkä vähän semmoista niin kuin kompromissia nyt haetaan, että kumpikin osapuoli olisi tyytyväinen. Niin kompromisseihin on tulossa ratkaisu. Sellainen löytyy. Sitten, ja ottakaa sitten, niin kun tiedätte mitkä viestit on teitä varten, ota se mikä resonoi. Sitten täältä nousi tämmönen kortti. A personal issue reaches a resolution. Mun englanninkielen lausuminen on ihan järkyttävää, pahoittelen siitä etukäteen. Elikkä joku tällainen henkilökohtainen ongelma nytten, sille saadaan jonkin sortin ratkaisu. Ja tästä mulle tuodaan oppaiden kautta, että tämä liittyy nyt ihmissuhteisiin. Eli jollakin on jonkin sortin kahnausta nyt jossakin ihmissuhteessa. Se voi olla parisuhde, se voi olla ystävyyssuhde, ihan mikä vaan. Mutta jotakin nyt on niin kuin jotakin vähän tällaista niin kuin vähän aistin tällaista niin kuin riidan tuntua. En tiedä, onko jollakulla siellä jonkin sortin niin kuin riitaa jonkun ihmisen kanssa ja kumpikin nyt vähän niin kuin taistelee siellä. Mutta jotakin tällaista haastetta on elämässä. Tietysti voi olla ihan rahaan liittyvääkin, mutta jostain syystä mulle tuodaan nyt tästä, että tämä on nyt ihmissuhteeseen. Elikkä joo, tämä on nyt jotenkin niin jännä, kun joo, tämä on siis tosi jännä, koska siis niin kun mulle näytetään 2 kättä, jotka kättelee. Eli joku tämmönen niin kun sopimus saadaan aikaan jossakin ihmissuhteessa. Elikkä nimenomaan sitä, kun mietitään sitä sakraalit-sakraa, joka liittyy ihmissuhteisiin, muun muassa tunteiden käsittelyyn, niin nyt niitä tunteita todellakin käsitellään ja puhutaan sitä omaa totuutta, kerrotaan se oma mielipide. Ja sitä kautta saavutetaan se rauha ja sopu. Okei, mielenkiintoinen.
Step out of your comfort zone. Astu ulos mukavuusalueeltasi. Elikkä aistin, että jollakulla on nyt siellä jonkin sortin pelkoa edetä elämässään. Mahdollisesti liittyy työhön. Voi liittyä ihmissuhteeseenkin. Mutta että ollaan nyt vähän jääty sellaiseen tuttuun ja turvalliseen. Sen takia, että se on tuttu ja turvallista. Pelottaa se, että mitä se tuntematon voisi tuoda tullessaan. Niin nyt päästä irti siitä pelonkahleista ja astu mukavuusalueen ulkopuolelle, koska mukavuusalueen ulkopuolella, mä en tiedä onko mä sanonut sitä videoilla, mutta ainakin on niin kuin mun korttitulkinnoissa sanonut sitä monta kertaa, siellä me kehitytään kaikista eniten. Ja se voi olla tosi pelottavaa, mä tiedän sen, mutta se antaa ihan mielettömän paljon, kun uskalletaan ottaa se rohkea ensiaskel. Mä voin itse omasta elämästäni kertoa esimerkiksi tällaisen esimerkin. Eli mä oon varhaiskasvatuksen opettaja. Teen opettajan sijaisuutta. Oon siis lastenohjaaja koulutukseltani. Ja mun ensimmäisessä työpaikassa päiväkodissa mulle tarjottiin siellä jo opettajan sijaisuutta. Mä en ollut valmis siihen todellakaan. Mä olin ihan kauhusta kankeena, että minä opettaja, ei, never, ei musta ole siihen, en mä uskalla. Hirveät pelot oli. Ja muistan sitten, kun vaihdoin tuohon mun nykyiseen työpaikkaan, niin sielläkin väläytettiin tätä korttia jo niin kuin työhaastattelussa. Mutta olin vähän silloinkin, niin kuin, että jännitin sitä ihan sikana. Mutta sitten mä rupesin tekemään sitä työtä, siis niin kuin ihan sitä omaa työtä lastenhoitajana silloin. Ja mä rupesin kiehtomaan se vastuu. Ja niin kuin ylipäätänsä kaikki tällainen. Mä silloin opiskeluaikoina mietin, että mä haluan jossain vaiheessa olla opettaja. Että se jostain syystä niin kuin kiinnosti mua ihan hirveästi. Mutta mä olin hirveän arka. Mä olin tosi arka ja mietin, että osaanko, että onko musta siihen. Ja entä jos mä mokaan? No mitä sitten? Sitä se elämä on. Tekemällä oppii. Niin astu rohkeasti sun mukavuusalueen ulkopuolelle. Ja ota niitä haasteita vastaan, koska ne oikeasti kehittää meitä ihmisenä, kun lähdetään kokeilemaan jotain ihan uutta. Rohkeutta. Nyt vaan rohkeutta. Ja ei ole pakko olla siis työhön liittyvää. Tiedät kyllä, mitä asia koskee, jos viesti on sulle. Okei. Tää on jännä, nämä kaikki kortit on nyt vähän erilaisia, mutta mä luulen, että täällä nyt voi olla vähän viestiä jokaiselle. Elikkä täältä nousi tällainen kortti, missä lukee näin, että Your dreams need a practical plan. Elikkä unelmat vaatii vähän sellaista käytännön suunnittelua. Eli monesti me vähän ehkä sorrutaan siihen, että me haaveillaan joistakin asioista läpi meidän elämä ja luotetaan siihen, että no kyllä ne asiat minut kohtaa sitten, jos on tarkoitettu. Joo, on toki tiettyjä unelmia, minkä kanssa asiat meneekin niin. Mutta jos sulla on oikeasti jotain sellaisia niin kuin ihan käytännön suunnitelmia, esimerkiksi haluaisit oman yrityksen tai mä en tiedä, miksi mulle tuodaan valokuvanäyttely, kiinnostaako jotakuta sellainen, en tiedä. Mutta ylipäätänsä, että jos on jotakin tällaisia unelmia sulla, että minkä eteen, mitä sä voit saavuttaa sillä, että sä oikeasti vähän suunnittelet ja teet töitä sen eteen, niin tee niitä töitä, ota pieniä askelia kohti niitä sun unelmia, kirjaa niitä ja sitten mä aina, tää nyt rönsyilee tää video, mutta mä aina sanon kaikille sitä, että visualisoi sun unelmat todeksi. Se kuulostaa ehkä hölmöltä, mutta se oikeasti auttaa. Eli kannattaa tehdä ihan siis sellaista niin kuin, no tietysti, ota se mikä resonoi, mutta mua on itteni auttanut esimerkiksi sellainen, että mä teen ihan paperille unelmakarttaa, mihin, siis tämmönen oikein vanhan ajan, että voi leikata lehdistä tai diipadabadi, niin mä oon leikannut lehdistä kuvia, sanoja, lauseita, ja sitten on ihan kirjoittanut, tai sitten on niinku piirtänyt. Eli visualisoi ne sun unelmat todeksi. Tee itsellesi vaikka semmonen joku A4 tai miksei vähän isompikin. Ihan siis semmonen vähän niinku mindmap-tyylinen unelmakartta. Ja kirjoita sinne niitä asioita, että mitä sä haluat sun elämällä, tai mikä on se sun unelma.
millaisia askelia sun pitäisi ottaa sen unelman eteen, mitä asioita sä voit tehdä, mitä pieniä askelia sä voit ottaa tänään sun unelmia kohti. Tai niin kuin, että mitkä on yksi askel kohti sitä sun unelmaa. Niin visualisoi. Tee ihan sellaisia käytännön suunnitelmia. Koska mä aina haluan sanoa kaikille sitä, että me ei ole tultu tänne haaveilemaan läpi meidän elämää, vaan me ollaan tultu tänne elämään meidän unelmia todeksi. Sitten tähän loppuun, oi vitsi, pysyyköhän tää rumpunut tässä? Kyllä se varmaan pysyy. Tähän loppuun niin haluan nostaa vielä rohkaisukorttia. Anna valosiloista pakasta. Katsotaan mitä sieltä tulee. Noin. Oho. Nyt tänne meinaa jäädäkin kortteja. Noin. Katsotaas, mitä rohkaisua me saadaan tähän hetkeen. Aha, sieltä tippuu se. Noniin. Ui. No nyt en ole varma. Katsotaan vähän selkeämpää vielä viestiä. Oho, noniin, no se tuli sieltä. No niin. Eli 2 korttia nousi. Otetaan ekana vaikka tuo. Elikkä sieltä nousi tällainen kortti kuin ota ohjat. Ja tämän kortin alla lukee näin, että kaikki unohtuvat välillä uhrin rooliin ajelehtimaan elämän armoilla. Sieltä pääset nousemaan omaan voimaan, kun otat lempeän päättäväisesti ohjat ja käännät elämäsi suunnan kohti valoa. Et ole olosuhteiden uhri. Voit aina valita sen, mihin käytät energiaasi ja miten asioita lähestyt. Omaa voimaa on katsoa ongelmien sijaan ratkaisujen suuntaan. Ja sulta halutaan kysyä tässä hetkessä, että mihin suuntaan haluan ohjata energiaani. Elikkä ota ohjaksista kiinni. Ja sitten toinen kortti. Tällainen. Laskeudu kotiin itseesi. Ja tässä lukee näin, että jokaisella on oma energiansa, ainutlaatuinen kotitaajuutensa. Löydät sen, kun laskeudut kehoosia tähän hetkeen. Pidä jalat maassa, kirjaimellisesti tai ainakin kuvainnollisesti. Et yritä enää päästä minnekään tai olla mitään muuta kuin olet. Aina kun pysähdyt, virittäydyt sisäänpäin ja antaudut sille, mitä tunnet juuri nyt, kotitaajuutesi tulee tutummaksi. Se on sinun taikavoimaasi. Vaali ja suojele sitä. Ja sulta kysytään, että miltä kotitaajuuteni tuntuu juuri nyt. Hauska, että tässä on tämä pidä jalat maassa, kirjaimellisesti tai kuvainnollisesti. Maadoittuminen on erittäin tärkeää. Niin kuin tuossa edellisellä videolla sanoinkin, se on tosi tärkeää meidän henkisellä polulla. Ylipäätään meidän elämässä se tekee niin paljon meidän energioille, kun me ollaan niin kuin maadoittuneina. Vitsi, kun joku nyt kutittaa ihan hirveästi nenää. Ollaan maadoittuneita ja akut ladattuna. Meidän elämä virtaa paljon vapaammin. Joo. Tällaista videota tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Ja laittakaa tonne alas kommenttia, millaisia ajatuksia herätti, resonoiko joku kortti eritoten. Ja sellaista. Eipä mulla kai muuta tähän hetkeen. Mutta antakaa itsellenne oikeus tuntea ne tunteet, mitä te tunnette. Ja muistakaa se, että olette arvokkaita. Ja riitätte just tollasena kuin olette. Älkää antako ikinä kenenkään varastaa sitä teidän omaa voimaa. Älkää ikinä antako kenenkään himmentää teidän valoa. Vaan loistakaa sitä kirkkaana. Joo. Ihanaa iltaa teille kaikille ja palataan taas seuraavaan videon parissa. Moikka!